Record and record. We're both recording each other. Record and record. The boat's moving. It does. I feel like it's moving. From far, it's like this. But from close, it's like this. Moikka ja terveisiä Turun saaristosta. Me ollaan nyt laivareissulla. Lähdettiin illalla 8:00 tuolla Turusta ja 23 tuntia. Ja hyvin on mennyt. Mä voisin tehdä tästä erillisen videon, että kuinka matkustaminen autistin kanssa toimii ja miten se meillä näkyy tää ja toimii tää matkustelu, koska mielenkiintoisia juttuja on jo tässä koettu ihan vaan muutaman tunnin aikana. Esimerkiksi tää nukahtaminen samassa huoneessa on aika mielenkiintoista. Mutta tilanne on nyt se, että kello on 10 ja mä tässä oottelen, että toi Tomas rupeaa nukkumaan ja sitten mä lähden noitten kahden hurjan kaa about tunniksi ehkä vielä pyöriin tonne kattelee vähän menoa ja sitten rauhoitutaan kaikki huomista päivää varten. Ja risteily on siis sellainen, että me lähdettiin 8:00 illalla ja me palataan huomenna 7:00 illalla. Eli huominen päivä on sitten se niin kuin pääpäivä täällä laivalla. Ja Tallink Siljan Princess on laiva. Ja mä oon kyllä semmonen laiva-ihminen, mä tykkään. Ja mä nyt tykkään muutenkin reissaa ihan hirveästi. Että reissaisin enemmänkin, jos olisi mahdollista. Mutta me ruvetaan nyt vähän tästä Tomaksen kanssa kattelee ikkunasta ja yrittää vähän rauhoittua tähän hyttimuuliin, että päästäis nukkumaan. Ja tää on meidän ilta maisemat. Harmi, että toi ikkuna on noin likainen. Olis tosi kiva kattella tosta maisemia. Onko ihanaa, Tomas, paikka mennä nukkuun, onko? Niin nukuttaa jo vähän se. No niin, hyvä yöt. Where's my computer? No, missä sun tietokone? Se on kotona odottamassa. Huomenna sitten. Huomenna sitten. Hyvä yöt. Hyvä yöt. I'm not doing that because
Eikö video? Hyvää huomenta. Ollaan matkalla aamupalalle. Kello on Suomen aikaan vähän jälkeen 7. Käydään nyt aamupalalla ja sitten ollaan luvattu, että lähdetään vähän shoppailemaan lasten kanssa. No niin, nyt Lara, näytäpä mitä sä ostit niillä Suomen rahoilla. Mä ostin 4 pakettia näitä leikoja. Nyt tällaisia. Mä en vasta huomannut. Minä sain tämän koiran. Tollasii. Sitten sä ostit. Mä ostin tämän hyljän. Ja mitä vielä? Sitten ostin tätä. Sitten mitä se Nami käypä hakee? Sushi! I got some gummy sushi in the house. I can get a coffee! Mitäs Jonathan? Mitä sä ostit? Sä ostit oman rahan. Tällaisen Lego. Ja sit säkin ostit jonkun pehmolelu. No se on siinä jos. Ja sitten, mikä se oli se Nami? Tällainen. Pizza candy. Ja sitten se osti... Oota, sitten se osti... Sanota vielä tällaisen. Mitä se Roki? Roki sai tätä. Tuliaiseksi. Ja se on Roki yleensä tykkää kaikesta, mitä Lara ostaa. Se rotta oli ihan suosikki, minkä sä viimeksi ostit mökiltä sille. Joo, mä muistan, se oli niin hyvä. Kattokaa, mikä ilma. Mulla on tämä. Katsokaa. Se on nyt mulla. Vitsi, kuin hyvä ilma tulossa taas. Kaunista. Mä hävisin sen. Ja kaikissa hyteissä mun pitäisi olla, mun mielestä pitäisi olla tota ikkuna. Tää on ihan sairaan. Come on!
Did I know how to cake? Koska mä en keskittynyt, se oli siitä. Oho, lähti vähän korkealle. Tää on meidän tyyli matkustaa, eli kolmisen tuntia ennen kuin pitäisi lähteä satamaan, niin me pakataan meidän kamat kaikki yhteen nurkkaan. Muuten huone on jo siinä kunnossa, että täältä on jo viety lakanat ja kaikki. Ja meillähän oli siis kaksi hyttiä vierekkäin. Eli tällainen, missä oli 4 nukkumapaikkaa, ikkuna, vessa. Ja sitten meillä oli tässä vieressä väliovella oma vessa, ikkuna ja 2 nukkumapaikkaa. Ja me nukuttiin silleen, että mun mies nukkui täällä. Tomaksen kanssa mä nukuin tuolla lasten kanssa silleen, että mä nukuin Laran vieressä alasängyssä. Ja tää on tosiaan sellainen kuin perhehytti. Mutta tosi jees ajaa asiansa ja mä rakastan tätä ikkunaa edelleen. Ja kamat on kasassa tuossa. Me lähdetään nyt viimeisiä hetkiä nauttimaan tästä meidän laivaristeilystä ja sitten kun on aika lähteä ulos, niin me tullaan vaan nappaan nää ja ollaan valmiita lähteä ulos ja autolle. Mut nyt vielä mennään leikkipaikkaan leikkimään ja pelaa vähän jatsia tonne ravintolan puolelle. Eli reppu ja maski. Ja sit lähdetään. It's going over there. 1, 2, 3, 4. I'm sorry! Two parts of it. Oi, that was... No niin. Okay, mom, Tykkäsit tästä videosta, paina peukku ja tilaa kanava.